mulla on useita opettajia. Mä pidän, että kaikki vaikka valmentajat, entiset jalkapallovalmentajat on opettajia. Sehän on iso osa, mitä sä annat, ja ne on ihmisiä, joita sä kuuntelet. Mutta sitten kyllä mä kuitenkin sanon, että mä oon todella kiitollinen ja onnellinen, että mä oon Suomessa saanut käydä peruskoulun. Ja ihan ne ensimmäiset askeleet, kun sä tuut peruskouluun, niin sulla tulee ihminen, joka ottaa sen tilanteen haltuun, osaa antaa sulle sen opillisen sisällön, mutta samaan aikaan kohtaa sut ihmisenä. Ja ihan mun mielestä edelleenkin, niin paljon asioita, mitä mä opin siellä, niin antoi mulle ne oikeat askeleet siihen, että mikä musta on tullut. Että mä oon edelleenkin yhteydessä, että kiitos Marja-Liisa, oot hieno ihminen ja ne antoi ne oikeat askeleet siihen, että mikä musta lopulta tuli. Marja-Liisa on Manula ala-asteen mun luokanvalvoja. Meillä oli hyvin poikavaltainen luokka, josta käytännössä 21 pojasta ja 3 tytöstä, niin 21 pojasta tuli Suomen sarjan tason, pääsarjatason, niin urheilijoita eri lajeihin, korikseen, käsipalloon, jalkapalloon, jääkiekkoon, niin 15, joka on aika paljon. Ja oli meillä niin kuin ekasta luokasta 6. luokkaa luokanvalvojana ja piti hellässä, mutta rautaisessa otteessa johdatti meitä niin kuin kanavoimaan energian enemmän siihen urheiluun ja antoi erittäin hyviä eväitä. Mulla oli vieläkin mielessä niitä tarinoita, että hän kuitenkin käytti aikaa valmistautumiseen sillä, että oli joku oppisisältö, mutta se tuotiin useasti. Hän uskasi panna itsensä peliin ja tuoda sen tarinan muodossa. Hän on myös ainoa ihminen, joka on heittänyt kuulaa pitemmälle kuin keihästä.